No vittu haudi. Se on sillä tavalla, että vähän venähti tää kolmas osa tästä Seventh Guest striimisarjastani, mutta testataan toimiiko tää. Hyvin näyttää toimivan. Mikä se helvetti, oliko se kolmas numero? Joo, niin me pääsin tähän. Tää on semmonen editio nyt, että mä syön mannapuuroa samalla. Jumalten ape. Keittää vähän mannapuuroa. Laittaa voi silmä. Sitten kanelia ja sokeria vähän ja ei pidä nälkää yhtään, mutta ihan helvetin hyvää. Mitäs helvettiä täällä nyt voi tehdä sitten? Siis tänne päästiin, mutta voiko täällä tehdä mitään? Mikähän ääni se oli? Tuossa yksi päivä mulla oli tämmönen lasiruukku, mikä mutsi oli aikoinaan tehnyt. Siinä on jotain kiviä, mitä mä oon kerännyt pienenä. Ja siellä meni semmonen valoketju. Ja se nyt joskus jostain syystä antoi sen mulle ja mä olisin, että mä ait pidetään. Niin kissa pudotti sen lattialle ja voin sanoa, että olin just nukkumassa nojatuolissa ja säikähdin ihan saatanasti. Ai tässä on joku puskia, kun vie tähän vitun alakulmaan. Mitä helvettiä? Tossa ei tapahdu mitään, mutta tossa alkaa. Tossa on joku demo. Ai se oli toi. Tämä me katsottiin viimeksi kai. Äkänen puskia kohta. Using only what you see, can you get from A to B? No, I can't. Miten tää toimii? There's more to these markings than meets the eye. Niin. Is there a pattern to this? No en tiedä onko, mutta it's as easy as 1, 2, 3. Solve this. Eikö se läpi? Using only what you see, can you get from A to B? Mitä mun pitää tehdä? There's more to these markings than meets the eye. Using only what you see, can you get from A to B? No, I can't. There's more to these markings than meets the eye. Voi vittu. Tuu piti heittää nää leivät tänne puuron sekaan.
hankaa kyllä. Is there a pattern to this? It's as easy as 1, 2, 3. Mä sulle 1, 2, 3 näytä. I'll be dead by the time you solve this. Using only what you see, can you get from A to B? Todennäköisesti en, kun mulla ei mitään käsitettä. Mitä se pitää tehdä? Careful you don't slip and fall! Vaan sinne me, movie! Miksi sen piti tänne niinku väkisin mennä? Jeesus sentä. Mä haluan mennä uudestaan sinne. Save, map, return, restart, farewell. Eikö se voi loadaa lennosta? No ei sitten. Vittu. Missä se edes oli? Miten sinne pääsi? Kysynpähän vaan. Ja mitä musiikille tapahtuu? No niin, kiitos. Älä nyt kissa tuu tänne, täällä ei mitään sulle. Niin, hyvä. Toinen sai hepuvin, niin toisenkin huomio kiinnittyy sinne. Nii. Sä sait justiinsa omat sapuskat. Täällä ei ole mitään sulle. No, toime on tehty jo siihen mitään. No niin, mistäs tonne mentiin? Mä oltiin viimeksi varmaan siinä lasten leikkihuoneessa about. Sit sieltä ehkä menin tonne. Eiku. Vai teinkö mä sen kolikkopuskel viimeks? Minkä puskel mä oon tehny edes viimeksi? Oho, tänne pääsee. Eikohan tänne pääsy aino? No voi helvetti sentään. Mä oon kans yks daiju. Mulla on kans ihan parasta pelata tämmöstä peliä ja pitää joku viikon tauko. Kaikista parasta on pelata jotain Final Fantasy tai jotain muuta semmoista vähän diipimpää story-peliä. Ja sitten pitää siitä joku 2 viikon-6 kuukauden tauko ja sitten ei vaan niinku muista yhtään mitään mistään. Demo. Kissa pois. Sano hei kameralle. Hei hei. Jaha. Tät teki vaan tommosta perinteistä dudesonia. Kaverit vähän yllytti ja tät oli, että no vittu meikä poikahan menee. Tuo oli se mase, ei mennyt olla sinne menossa enää. Niin sinne takkaan olisi pitänyt mennä, sieltähän pääsi sinne ylös. Voi vittu. No mitä, onko toi kutsuhuuto leikki? No on näin. Sekin ripui pylly. Toisaan kissakani on siis krooninen ribale. Semmosia spesiaaliruoja, se pysyy semmosena rättänänä se kakka, mutta ei sitä kovin kiinteitä silti tuu.
Sitten on vaikka semmosia paskayykätyksiä kaikkialle. Semmosta se on. Älä mene eteenpäin, älä mene eteenpäin. Hui vittu, se painaa sitä eteenpäin. Käänny. Pitäis varmaan asentaa se modi, että nää pystyy skippaamaan tavallaan. Tai liikkuu vähän nopeemmin. Ei! Mama, älä käänny siinä. Tiiri. Mama, nyt sinne ylös. Ei katsota sitä, mennäs tänne päin. This must be your room. But I don't want to go in yet. I'm still a little shaky. There's nothing to be scared of, except Stoff's tricks. Will you be in your room? Yes, or the game room. We all want something, don't we? I mean, that's what we're here for, isn't it? I suppose so. What is it that you want? Oh, not much. Just, I've been a stage magician all my life. I want to know, is there real magic? Does Stoff know that? Can Stoff give that to me? I? No, we. We need to find a way out. We need to start our life over again. Mennäänpä noihin. Nyt sit G-Guy. Noi panoäänet edelleen. Vastapäisen, mä en muista enää mitä nämä ovet on. Niin mä voisin katsoa sitten mapista. Tossa on toi, mutta eikä sitä tarvitse tehdä enää. Mitäs tuolla? Oo, eikös tää on joku uusi mesta? Okei. Okay. Ei, et mene mihinkään. Oi vittu. Miksi tää menee aina tähän huoneeseen? Mikä helvetin kiintopiste tää on?
Eiköhän nyt siihen taas kytikseen. Olisiko sitä hyvää? Nyt ei ole mitään juustoa eikä tämmöstä huimaata mannapuuroa. Ei ole edes jogurttia. Mistä sinne lattiapussyleen ja sinne alttarihuoneeseen nyt edes pääsee? Tää oli se biljardihuone, eikö ollutkin? Siis miksi tässä ei voi loadata peliä? Mä kysyn vaan. Suihkuhuoneeseen. Tää oli se coin pussi, tuskin on muuta. Edelleenkin mä voisin katsoa sitä helvetin karttaa. No katotaan, kuulkaa. Sama tyhmä, kun sitä kattoo tai yökerrassa, niin se menee aina siihen alkuasetelmaan. Niin siinä mielessä ihan sama kai näitä on saatana kriksutella. Mutta se on muutakaan tekemistä. Mikäs huone tää? Täällä me, jotka oot. Musat ainakin muuttu. Ihan kiva vaihtelua, että ei oo aina sitä samaa. Tonne pääsee, tonne. Mikähän ovi noista se, mistä mä menin pois? Tai tuli. Sick. No mut tehäs toi puusyle. Bösyle. Tää sama niinku se koikkopusyö. No nyt se meni siitä pois. Oi Jeesus, tätä käyttöliittymää. Tää on varmaan samanlainen kuin se. I'm going to have to start again. Tulee täältä tai vielä rohkeasti. Tää taisikin mennä vituiksi jo. I'm going to have to start again. Curses. Foiled again. No mitä vittua? Mä meni se läpi. Mä ajattelin, että eikö se mennyt läpi. Sturdy work. Even Houdini didn't use such heavy weight. Heavy weight, get up.
Ah, perhaps this is the secret of Stoff's power. Yes! Jaa, joku hattu vai? Niinpä. What's the noise? Yes! Temple, what the hell are you doing? Stop it! Stop what you're... Mitä helvettiä? Toi mut jonkun Beben luurangoks tai sitten lähetti sitä kohtaa tai helvetinmoisia röntgensäteitä ja sit toi Dandy jätkä oli vaan siellä, oh no! No, not the Bebe! Mihin tästä pääsee? Ei jumalauta, johonkin uuniin. Pääseekö sinne uuniin takaisin? Ja voi jumalauta, jos sinne uuniin ei pääse takaisin. Jeesus sentään. No se käveli siitä uunista ohi. Voi miksei noissa voi lukea, että this is a loop to the fucking kitchen? Se oli okei, se oli se ihan vasen ovi, sit se viereinen on todennäköisesti ulos käytävä. Mikähän se ihan oikealla on? Todennäköisesti joku semmonen, mihin voisi ehkä olla hyvä mennä. Ei ollutkaan. Voi ääsöyli, oliko se vastapäinen? Bium, baum, bium, baum, baum. Bibi, ba, ba, baum. Bibi, bibi, mimi, mimi. Mimi, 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 mimi. Nyt on taas tää musa. Mä oletan, että tästä ovesta mennään käytävään, joten mikä tämä on? Aivan! Jääpä vaan tippu lattia läpi tänne. Siis mä ymmärrän sen uunijutunkin, mutta miksi sinne uuniin ei pääse takaisin? Tästä nyt pystyy sen tämä menee ylös. Ai niin, mä hain Donitse ja Arnold sitä. Eka tämmönen kinuski. Ostin tämmösiä pieniä, yleensä mä ostan niitä isoja 6 kappaletta. Ostin nyt testiksi näitä pieniä, siis näähän on ihan hyviä, mutta nää maksaa melkein yhtä paljon kuin ne isot. Isoissa on niitä kremetäytteisiä kautta hillotäytteisiä, mitä ei pienissä oo. Ja ison kun laittaa puoliksi, niin se on vähän niinku 2 pientä, joten voi ottaa useampaa eri makua ja maistella, joten ei kannata ikinä ostaa näitä pieniä. Toki jos syö päivittäin, niin ehkä hyvä syödä välillä pieniä, mutta jos vaikka kerran kuussa ostaa loota, niin sama tukkia suonet sillä isolla. Mites täällä? Helvetti, nää on hyviä. Ei, mutta täällä on nyt se kylpyhuone.
nyt ei sitten todellakaan mennä sinne viemäriin. Näyttää jotain helvetin shakkipuusiota taas. Koska on tommonen lattia. Make your move if you dare. Voi hevon vittu. Pitääks tästäkin tehdä joku peilikuva? Voi jumalauta, nää liikkuu hitaasti. So that's how they move. Mä tiedän kyllä, miten ne liikkuu. Kysymys on enemmän siitä, että pitääks ne tehdä A, peilikuva. Ja B, miksi ne liikkuu noin hitaasti? And white is black. Everything must change. No niinpä tietysti. Miten musta tuntuu, että mun pitää tähänkin varmaan katsoa sitten joku helvetin opas. Niin kuin siihen lähetti puusreenkin. Kokeillaan eka hinkutella vähän aikaa. Sitten masennutaan totaalisesti olevan siellä ait. White is black and black is white. I am a deep thinker. Toi laittaa tohon. Don't take all night. No, oisit laittanut nää liikkuu nopeemmin, saatana. Toki jos laittaa nää liikkuu hitaasti, niin voi heittää tommosia läppiä. Että siinä se fiksu jätkä toi stuff. Mitäs sitten kannattaisi liikuttaa? Olisiko sit tää? Tykännyt tästä heppojen tyylistä liikkua shakissa, se on kiva, jännittävä. Pystyy tekemään kaikesta jännää, hyvä kun osais pelata shakki, tai siis osaa pelata, mutta se on semmoista... Alko heti närästään, kun soitan donitsiä. Onneksi toi, että on pitempi toi ton läppä. Niin, osaa pelata, mutta se on semmoista saatana räimimistä, että... Että. Jos mä liikuttaisin ton toho. Ja sit mä liikuttaisin ton tonne. Ja sit mä liikuttaisin ton mustan tuota vasemmalta. Kannattais kun toi liikuttaa, voi tää liikuttaa. Mä liikutan ton, niin mä saan tuolta takaakin ton mustan tuohon. Don't take all night. Oh yes, I will. All day, all night. I'm solving stuff, puzzles. No niin, tuollahan on kuuma ihan valkoinen. Tähän on helppoa kuin heinän teko. Yeah.
Tekin tämmösen vaihtokaupan. Liikutiks mä just tota tolleen äsken muutenkin? No älä sano tota noin usein, mua ahdistaa jo. Tässä nyt ei voi käydä silleen, mutta ei olisi yllätys, että mä laitan näitä väärään kulmiin, että Valkonen aloittikin täältä, että mä palaan alkuasetelmaan. Pistäis toi toho. Pitäis saada toi kulmaheppa tuolta toi Valkonen vapaaksi. Toi. Sitten ehkä toi. Tonne tai... Don't take all night. Joo. Jos nää liikkuis vähän nopeammin ja napin, niin toi ei haittais mitään. Me saadaan toi kuuma hepo pois. Me ei täällä saada ketään mustaa sinne. Ei, mä voin laittaa vaan Valkosen sinne takaisin. Ketivee! Liikutan tota. Sitten mä liikutan tän täältä. Sitten liikutan ton Valkosen ton, niin mä saan ton Valkosen pois ja mustan kulmaa. Mitäs siihen sanotte? Kiitos. Nytkö se on sallittua? Toi musta ottaa pois, mutta no toisaalta paskanko väriä. Pistetään nyt mustaa pöytään, kun pystytään. Lihaa ja perunaa. Jos tekee näin. Tässä on joku Master's Plan menossa. Sitten tekee näin. Ui vitsi, kun alkoi närästäänkin toi yksi donitsi. Onneksi otin noita pieniä sittenkin. Ei vaan, kyllä sen aina kestää. Vähän somakkia ottaa vähän. Sitten meillä onkin Tenkapuu. Sitten mustan nyt saisi tuolta pois. Don't take all night. Fuck off. Noin. Mä siirrän ton Valkosen tosta tonne ylös. Tää näyttää hyvältä. Jumalauta.
mä veikkaan, tässä on semmoinen perus, että joku 2-3 nappulaa jää menemättä paikoille ja sitten niiden kanssa on kauhea venksi lanne. Sitten mä katson lopulta netistä ja pitää ottaa alusta ja tehdä joku kauhea kuvio, että saa nappulat oikein kohdille ja siinä sitä ollaan sitten taas. Aika pelottava hyvin muodostuu. Minkäinen sen kuvion edes piti olla? No, I don't know. No voi helvetin auto, paska. Pitääpä. Kiitos. Päivi. Hei. Mitä nyt olisi hyötyä mulle sitten? Miten nää nyt piti saada? Mä en edes muista. Mulla oli joku juttu. Sitten mä menin takaisin katsomaan tuota viesti. Sovellusta, kun sinne tuli toi viimeinen viesti ja mä unohdan mikä se mun juttu oli. Mulla oli joku helvetin hyvä suunnitelma. Niin tälleen. Toi. Ei näytä yhtään oikeata kuviota. Minkälainen se kuvio oli? Katson tästä walkthroughsta, mikä mulla oli auki ihan vaan, koska... Ai se pitää saada tuonne alakulmaan. Jaa! Okei. Okay. Mulla on tässä tämmönen puzzle walkthrough auki kyllä silleen ihan sitä varten, että... Mä en osais näitä, mutta... Siis tänne alakulmaan asti pitää saada toi valkoinen. Mitä paskaa? Miten muka? Ei muista sitä alkuasetelmaa. Niin tohon keskelle jää tyhjä ruutu, eli niin kuin se pitäisi tulla tänne asti, näin. Ja tämän pitäisi olla tyhjä. Ei jumalauta! Tässä on fucked up bullshit. No niin tämän meni... Saatana pakkaa ihan uusiksi. Voihan molo. Niin siis ton valkoisen ei kuulu olla tuolla kulmassa. Ihan oikeesti. Valkoisen kuuluisi olla täällä kulmassa. Eiks tää oo ihan hyvä näin? Tähän kauniilta. Tehäs nyt se silleen, että noin on tuo kulmassa oikein. Jotenkin helpompi hahmottaa sitten koko homma. No niin, sulaudus nyt siihen lattiaan. Satana. Satana. Ja jos musta on tuo kulmassa, niin sitten tuohon valkoiseenkin pitää tulla musta. Niin ne menee siihen 1, 2, 3, 5, 4, 2, 1. Eli 5, 4, 2, 1.
Alright. 5, 4, 2, 1 sit peikikuva totta kai tonne valkoiselle. Don't take all night. Lomalla tuodaan kovit pohjoiseen. Viis, 4. 2, 1. Ei nää pitäis täyteen saada kuljetettua jotenkin tänne Hewardin kauas. Voihan tappi. Meinaan Anus tappi. Istun kuin tatti paskalla. Don't take all night. Ja voitan keskittyä. Hei, nythän tää aukee. Tää aukee kuin ketsuppipullo. Butsuppi kello. Butsuppi. Se on varmaan hakee tuota kohta Twix-patukka, eli Pax-twitukka. Noin, sit pitäis tää saada tätä helvettihin. Toi ei täällä lohduttaa mitenkään, paitsi jos mä siirrän ton musta ja sit, kun toi saa olla tuolla. Ai, mites vituussa tämä, jos mä siirrän ton nyt tonne. Nyt ois täällä kentä saada tää musta täältä, Wegs. Don't take all night. Sitten, mikäs mun nyt kannattaisi tuohon liikuttaa? Pitäisikö tässä tehdä vähän tämmöstä rearrangea ja ottaa uusia kulmia hommaa. Nyt mä saan tosta keskeltä ton tän tonne. Sitten mä saan... Mä tiedän mitä mä saan. Siitä ton tonne. En saa mitään mustaa siinä, mä saan ton tosta. Jos mä siirrän ton nyt, mä saan tän tästä, kumpi on parempi. Mä siirrän ton. Don't take all night. Hiljaa. Mä teen vaikka näin. Pudum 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 koko yötä. No eihän yötä voi edes ottaa. Saatana legukeisari. Haista paska. Hei! Hei! Mama! Tiedättekö mitä tapahtui? Tää meni läpi. Tuma on hyvä.
I am the Booster King. Piti vaan katsoa toi... Ai nyt huijaaminen, sit mä katsoin ton... Mikä se helvetin alkuasetelma nyt oli? Siis näin. Ihailkaa. Ihailkaa minun mahtavuuttani. Haistas tuo paskaa. Mikäs? Ota sitä sieltä mitään apulannan Ilona-demoa, kun tossa on toi kylpylamme. Ja siellä on vertakin vielä. Ja siinä meillä on Ilona. Joka oli perhonen ja liian kaunis tähän maailmaan. Aiotko vaipua sinne? Upeasti peset kuivia hiuksia koko ajan. Voi veljet. Ei pikselit kastele. Kakselit pistele. Tuli jotenkin myöhässä ehkä toi huuto. Se vaan vajos sen siihen. Vyyyyy! Sitten jollain viiveellä. Nyt käy muuten huonosti. No huudetaanpa. No niin, mihin täältä pääsee? Mä en uskalla painaa tätä helvetin ovea. Mä oon jossain keittiössä taas. No, mä oon nyt tässä. Okidoki. Okidoki, okadogo. Mut mistä sinne helvetin alttarille pääsi? Katsotaas nyt sitä mabbia. Where is the altar? Niinku tonne huoneeseen ei oo vieläkään päässy. Joo, basement, joo. Mikä toi neljä tuolla? En tiedä, saatana. Okei, miten mä pääsen tänne? Jos mustan kissan saisin, mä sen päälle paskantaisin. Mulla muuten on musta kissa, mutta en aio paskantaa sen päälle. Anteeksi nyt vaan kaikille. Tätä mä tarkoitan, että kun menee tuohon Mappendageriin, niin... Tää jatkaa jostain syystä aina tästä. Ei siitä, missä olit, vaan tosta, mistä noustaan ylös. Pup! Pup! Pup, pup, pup. Tää on se lastenhuone. Eli tästä on yksi aikaisemmin. Onko se se koikkohuone? Golix. Ja sieltä sitten mennään sinne helvetin alttarille, toivottavasti. Koska jos näin ei oo, niin... En tiedä, mitä saatanaa tässä pitäisi sanoa. Pitäisköhän mun seivata ihan noin niinku varmuuden vuoksi. No niin, tämä on koikkohuone. Onko se nyt tänne? Vai meneekö tähänkin helvetin uuniin? Se on nimenomaan tänne, se on nimenomaan tänne. Nyt mä seivaan tää. Save. 3. Your game has been saved. No niin, nyt siihen puusyveen. Using only what you see, can you get from A to B? There's more to these markings than meets the eye. Is there a pattern to this? It's as easy as 1, 2, 3. Siis...
Pitäisikö saada tiputettua kaikki nämä blokit? Pitäisikö saada tiputettua kaikki blokit? Koska jos näin on, niin... Sitten mä en tajua tätä. Näiltä kaikkia kyllä voit tiputtaa. Miten tuolta kulmastakin tiputtaa to? Is there a pattern to this? No en tiiä. It's as easy as 1, 2, 3. Älä nyt tipu sinne. Menikö se läpi? Eihän se nyt voinut mennä. Se meni läpi. Mitä? Miten se meni, kun mä menin sieltä alhaalta? Mitä helvettiä tuossa tapahtui? Mä en tiedä, ihan sama. Meni läpi. Se on mulle pääasia, että meni läpi. Vaikka mä tajua miten, mutta... Reach your dagger. Kelpaasi laissaan vauvoja. Niin pistäkää se vauva lihoiksi. Ton demon takia, kun mä nyt sitten menin ammattimaisesti ton blockpuslen läpi. En kyllä tajua siitä edelleenkään mitään, mutta semmoista se on. Voi vittu. Hei, onks täällä se microscope-puusi, mikä on semmonen käytännössä mahdoton voittaa? Okei, jäbällä ei oo päätä. Eikä aivoja. Hyvin toimii kuitenkin. Eikä käytä pilillä ainakaan imetöllä. No niin. Ui, upea animaatio, kun meni eteenpäin, siellä sähkö liikkuu. Joo, microscope puzzle. Tää on semmonen juttu, että... Muistaakseni tässä oli semmonen... klassinen peli. Oliko? Joo. Siis tää perustui kai johonkin prosessorin laskentatehoon aikoinaan, ja siis nykyäänkin. Koska nykyaikaiset brossut on ihan saatanan sairaita, niin tää vetää jotain ihan omiaan. Siis tää on ihan saakeli vaikee voittaa. Toi laskee niin paljon eteenpäin näillä kaiken maailman 4 ytimillä, mitä heiltin 8 ytimisiä paskoikin nykyään on, niin... Sinä äänitehosteet sattuu aivoon. Asshöy. Miksi toi voi liikkua enää? Muistaakseni tää oli jotenkin saatana hankala. Voi sitten hyvä, että mä pääsen tänne heti ekaan läpi. Hei, hei.
Great move. Sieltä tulee vielä kovempi. Should I have done that? Nope. Siis mä muistan, että mä pelasin tätä viimeksi ihan saatanan kauan. Ja sit mä katsoin netissä, niin joku sanoi, että tää perustuu just siihen, että prossuu laskentatehoa, ja sitten se meni vituiksi koko homma. Curses! Curses. Nyt vielä menis paniikin staffina. Ja hyvältä meinaa näyttää toisen perin. Pusmaana sai helvetin huono. Mutta niin tässä lukee just there is no sequential solution to the game. It's just a matter of you working out the right strategy to win. This puzzle was taken out of the iOS version. Ei tää niinku tajuttu ottaa pois kuitenkin jostain iPad-versiosta. Mutta tähän on joku kaava, mielen pääsee. Koska käytiin sitä viimeksi. Katsotaanpas tuota Steamun puolelta. Curses! Curses. I'm going to have to start again. Katsotaas. Ottakaapas hetki. Oota. Pelataan ne huvikseen tätä tässä. Sevent. Guest. Noin. Great move. Kutiaa pää. Se on muuten se. Tässä on semmonen 25th anniversary edition. Se on kai joku tablettikäännös kanssa. Se on todella gäbbäne. Mutta tässä community, näitä yhteisökeskus. Okei, tää ei loukka. Siinä myös se vaan lukee, että se muuvaa sen tähän sen oppaansa. Muuvaa se varmaan ässiin sen vittu, kun ei löytynyt. Yes. Ääni niin jes sitten, kun hävisit sen pelin. Satanen daiju. Should I have done that? This is trickier than it looks. Yes. Jotain toivota tohon. Katsotaan tota. Mistä mä sen löysin, kun kyllä mä semmosen oppaan oon joskus kattonut. Tai se vissiin lukee Steamussa. Microscope. Kokeilu mennä ilman mitään ohjeita. Yeah.
Ahaa, meikä teki hyökkäyksen. Microscope solution using AI. Found a great site where JavaScript program online takes AI input and produces a solution. After several times trying to beat it myself, the first try with this site proved a winner. Thought I would share for any future player stuck on this puzzle. Niin tää lukee, että I just came here to post this. Apparently the AI gets beefed up beyond what it was originally intended to be, so it's next to impossible to win unless you're able to think 3 to 4 moves ahead in your mind at all times. I read somewhere that it was much easier to win against the AI on 386/486 CPUs because they couldn't process possible outcomes as quickly as modern CPUs. Modern CPUs make it near impossible to beat because it's processing possible outcomes much faster than was intended. From what I remember, the opponent AI doesn't make predictable moves, so you can make the same movements as a previous attempt, but the opponent AI doesn't always respond the same way as before. Joku laittoi, että the microscope AI is actually limited by the CPU, so if you run the game in DOSBox and crank the CPU way down, it is super easy. Nice. Kiitos nykyaikaiset tietokoneet. Mutta käytetään sitä 7th Guest Infection AI. Mä rakastan ihmisiä, kun ne tekee tämmösiä ohjelmia kaikkea. Tai jos on joku peli, mikä ei toimi 50, niin ei muuta kuin googlee vaan, niin joku fani on tehnyt kuitenkin jonkun saatana paketin. Just mirror the moves of the game in the browser and respond with the same move as the AI. Tää ei toimi mobiilis kovin hyvin tää sivu. Mutta paskanko väliä. Just mirror the moves of the game in the browser. Noni. Pienene. Noin. It's another puzzle. Imagine inside a microscope. Joo. Näin. Miten tätä nyt ajetaan vittu? Sitten pitää siirtää tohon. Sitten siirtää tonne. Okei, sitten mä hyppään tästä tänne. Vittu hämärä. Okei, sitten mä jumppaan tänne. Kun on IQ 200 taktiikka. Mä kehyppäsin liian pitkälle tolla tossa. Okei, sitten tänne. Sitten syödään. Se hyppää tohon. Meikä poika hyppää tohon. Noin. Niin laskepas. Tehdään tommonen. Mitä se teki? Hyppäs tohon. Unohdin, että munhan pitää seurata totakin.
Mä hyppään tuolta tohon. Ja mä hyppään noin pitkän loikan tonne. Jännittävää. Ja se respondaa hyppäämään tuota tuolla. Okidoki, laskes nyt mulle joku move. Okei, tuolta hypätään tohon. Vittu, melkein painoin ohi. Tuolta tohon. Alkaa vähän jumittaa tää ohjelma, kun... Köses! Noin. Wow, tosta tonne sivuun. Tuo mitä hinkutusta. Luota yli. Okei, sit vaan simppeli tommonen. That's not it. No. Brrrr! Okei, tuota tohon. Tosta tonne. Curses! Tää lopu ikinä. Saadaan. Nyt tuli se kulma täyteen sen. Tasaväkistä. Sanoisinko? Alkaa kenttä täyttyä. Mitä helvettiä sä sieltä tonne hyppäsit? Tekoäly puolellamme. Curses! Yes! Tai ihan iisisti. Curses! Curses! Voitiks mä nyt? Äs! Tiukikin meni. Mut joo, semmonen. Vähän HC. Näillä nyky-epiressyillä. Niin mulla riitä aivot. Mä en oo shakissa kaikina, kun ehkä yhden siirro eteenpäin kattoo. Ja sekin yleensä semmonen, että mä siirron jonkun ukon. Siinä blömps. Sit mä oon siirron heti katon, että ei saata, mä tohon ei ois muuten saanut laittaa ukkoa.
Sillä. Miksi sinne voi mennä? No voi vittu! Mitä mun pitää tehdä? Sitä joku toinen pösyä. Tossa on joku ovi. Tuokin on joku. Onko se sama asia? En mä sinne halunnut. Voi... Eikö mitä häkälettiä? Mä et voinut yhtään vaikeammin mennä sinne. Taas tänne. Tää on joku saatanan tukiko. No mitä siinä toisessa ovessa oli? Pääsikö sinne edes? Siinä, siis niinku vastapäät tota labra. Eikö siellä ollut kaksi ovea siellä? Alttarimestassa. Hasha. Se oli tää ovi. Se on tommonen näin minä makaan, kun sinä käyt töissä taulu. Näytti hyvältä. Täällä nimenomaan. Vai oliko täällä vasemmalla mitään? Jausaa! Näähän on piano! Ui upee skeleton demo. Rangsman pistää urut solmuun. Nyt mä rakastan näitä tommosia käppäsiä 3D-uurankoja. Jumalauta spooky! Hei! Hei! Eikö siinä ku toi demo? Hevon bimberi. Bimberi. Bimberi ja bimbsy. Ei sitten. Niin tuskipa tää sitten mitään muuta. No. Älä mee sinne, kun nyt sä et pääse sieltä takaisin. Oi jumalauta, kun se meni suoraan siitä ovesta sisään. Miksei se tossa kääntynyt sit silleen niinku vaan, et sit vois valita, että meneekö. Mistä tää menee tuota mikroskoopin kautta tohon ovelle? Siis mitä helvettiä, kauhealla vaivaa tosta kaikkien pöytien välistä ja... Sit silleen, ai niin, mikroskoopi, ei kun se ovikin olikin tuo takana, minäpä menenkin sinne sit, Ui helvetti sentään, miksi tää ei mene tosta avainaukosta? Sopis tän perin meininki. Kysynpähän vaan. Paskan möivät. Mennäs nyt sinne kakkoseen. Kakkoseen. Ihan ekana. Katsotaan sitä. Onko siellä vielä punaista missä? Ei punaista. Miten se meni? Punainen oli tehty. Pääsisiköhän tuolla alhaalla siihen yhteen oveen? Tästä anna mulle. Tähti taivas, anna valo pimeään. Anna mulle mäppi taivas, että jaksan huomiseen. Miks noi on nyt tolleen niinku osittain punaisia? Ja mikä tää on? Mä en tiedä. Miks toi on tommonen osittain punainen?
Ja mun pitää mennä tonne oikealle tokavika. Eli ei biljardiin, vaan vasemmalle siitä. Okei. Okay. No okei, okay, okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Din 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 din. Okei, okay, okei. Okay. Bui, bui, tidin, din, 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 bui, bui. Ja vittu hyvä lastenahan. Semmoinen pingviini. Ei pingviini, kun lumiukko. Joo, semmoinen punainen nenä. Tunnusmusiikki on just toi. Bui, bui, tidin, din, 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 bui, bui. Jos nyt satutte muistaa, tuskin kukaan muistaa. Me kerran menisin jostain sen seiskatuumasena sen... Sinkun, sen alkutu. Kiinnosti. Kiinnostaa edelleen. Miksi tää on tässä täyden? Tää ei oo tehdä mitään. Ja miksi täällä huoneessa oli, että... No nyt tää ei oo ihan täysin punainen. Sinne alaskin oli tullut se yhden oven taakse silleen, että se ei oo ihan täysin punainen. Mitä sen tikinä meinaa? Mennään kattoon sinne. Ai se kirja. Tässä siis lukee tässä ihan alussa tässä oppaassa, mikä mulla on tässä valmiiksi auki, jos mä kusen, niin... The in the library accessed from the door on the far right of the entrance hall, there is a book on the table. Yep. This book will give you clues for solving each of the puzzles. Mä luulen, että se auttaa vaan siihen kaukoputki juttu, mutta sehän auttaa ihan kaikkea. Voi joku pätkä. Mut kuka ne ihmet sinne huoneeseen sit aina päätyy jostain, mutta siis pitäisi olla myös se takaisinmeno sitä kautta, koska jos sä joudut sinne sieltä ylhäältä, niin kauhea matka aina takaisin. Kun se voisi toimia myös silleen, että sieltä käy kattoo vihje ja sit voi mennä samaa reittiä takaisin. Pääseekö tänne nyt vihdoinkin? Vittu sinne pääsee. En olisi uskonut. Oh no, spooky violin. Vukis violin. Uskaltaako tuota painaa? Ei, vitu vittu, sitä ei olisi kannattanut painaa. Like Jack in a Beanstalk. Kasvaispa tommonen kasvi persejää. Tekis höpäjää. Hohoi, ja sitä pitkin ei pääse alas. Joo. Tää osaa olla käyttäjäystävällinen peli. Kyllä on niin käyttäjäystävällinen peli, että huhhuh. Siis mä olisin päässyt nopeammin tuohon portaalin yläpäähän, kun mä olisin käynyt siinä mapissa. Se menuvalikko on niin hidas tämmöselle ADHD-ihmiselle, että no ei mulla se ole ADHD, mutta eikä mulla mitään niinku sitä vastaan, että peli on hidas tempoinen, mutta tämmöstä vastaan mulla on todella paljon, että pitää ihan turhaan navigoida takaisin tämmöisessä hitaassa menossa. Sitten käännytään. Sitten mennään eteenpäin. Onneksi tosta kuvasta pääsi jo eteenpäin. Pum pum. Selvittiin yhdellä kääntymisellä. Noin. Tai ei nyt saatana paineta. Uskaltaaks tota painaa? Kai sitä uskoisin. Siis ku, miksi noissa on toi sama tekohammas symboli muutenkin, ku eikö se nyt olisi fiksua, että jos siinä on joku semmoinen, että sä liikut huoneesta toisen, siinä olisi joku oma symboli, niin sen tajuaisi, että tosta ei kannata saatana painaa. Mutta se tuli joku eri demo, ei ole se viulu.
Ai, siellä tuli puusille. Ihanaa. Yes, door of way. I got this piano for a song. Ei oo sentään Steinway at Sons, vaan Stoveway at Sons. Oliko se tää se eka? Oota. Meneekö tää nyt se ikä? Pystyykö tästä laskemaan sekä CD, E, F, G, A, B ja BC:ssä ei oo tuota, joo, B. Mä voin kirjoittaa tän ylös. Missähän mun kynää? Fiksuhan tekis nyt silleen, että piirtäis tähän noin koskettimet, että tekis silleen sen, mutta mä en nyt kirjoita noin tolleen. Eka oli B. Mikä se toka oli? Ei se ollut toi, mä tiedän, ettei se ollut toi, mutta... That tune seems familiar. I bet I could play it. Sekin on B, mutta se on vaan tuota korkeammalta. Is there a pattern to this? Vai onko se toi C? Eikö mä painanut tätä? Eikö niin mun pitää painaa tätä eka? Se oli toi. Mä en piirrä tuota koskettimistoa tähän. C, D, E, F sharp. Ai niin, voi vittu, voi vitu vittu. Montakaan näitä on, tässä menee ikä ja terveys. Siksi olisi hyvä muisti, niin vois vaan memorize sen. Geni kuin Gabriel. Beep. Beep. F sharp. G. Aha, E. Laitamme siihen D sharp, a dis. Mikä vittu se oli? F. G. E. Oota, B, C, joo. Palaa tohon E. Okei. Okay. B. B. Ja G jälkeen tuli E. Taas tonne fishi. Fish.
taas mennään E. Se alkaa taas alusta. Onko se sama? Meneekö se samalla tavalla? No sit se on vaan toi. Tuota. Oho. Ei pidi mennä E. Nyt tää alkaa alusta. Oh man. Siitä saa kun koittaa ulkomuistista opetella. Tai muistella, että meniköhän se nyt näin. Miks mä kirjoitan näitä edes ylös, jos mä en ulkomuistista tykitellä? Tulee kauhean epävarmuus aina, että miten se nyt menikään. Ja se E sinne. Noin. Mitä vittua mä teen? Ei jumalauta. Miks mä painoin tosta? No kohta tän osaa ulkoa. Moottori pyörää ihan tuntuu. Ajan noin lujaa. Ei yhtään kuulia tommonen. Jee, mulla on joku tämmönen vitun mopo ja se menee lujaa. Mitä mun nyt pitää painaa tässä? Painoin G-tä, E-tä. Ai me mentiin siitäkin eteenpäin. Tota sitten. Dissiä painoin. Mm.
Älä paina sitä C-tä. Miksi mä painoin se C-tä? Huomaa, että loppu kiinnostus tähän puussiin ja siinä vaiheessa, kun kusitaso... Kun mä veikkaan, että tässä tulee kaksi runia silleen, koska tää on tää tunnusbiisi, niin se vetää sen toisen kiekan, mikä muuttuu vähän. Ei mitä siinä on joku... Montas nuottia tässä nyt on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eli näitä on varmaan joku 18 näitä nuottoja. Entäs mä kusen sen jossain 17 taas? Mitäs sitten suu pannaan? Siinä sitä sitten itketään saatana. Tulee se E sinne taas, tuon dissin jälkeen. B, B, Fis, G, E, Dis, E. Ja sit tulee se B. Eikö tulee Fis vielä ja sit E, B, mitä vittuu? Vittu tää on pitkä. Din, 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 din. Pakko varmistaa. Joo. F. Ja sit se E. Ja sit on eka pattern siinä taas. Din, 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 din. Vittu kun joutuu keskittyy, ahdistaa ihan tosi paljon. Nyt meni ihan ulkomuistista saatana. Vähän rohkeita kokeiluja tähän väliin. Tonne C. Suhtkot helppo muistaa. D, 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 D. Sitten oli se F sharp. Hyvä. D, B, D. Takaisin siihen B. Eiku... Eiks se mennyt takaisin? Voi vittu. Eiks se mennyt tuohon B? Katoinko mä oikein? Miks mä en kattonut kovin tarkkaan? Kyllä se mun mielestä oli takaisin siihen. Mä olin ihailen tätä mun upeata luomusta tänne, mutta... Noin. Noin. Noin, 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 noin. Kyllä se oli siinä. Ahdistaa ihan sikana. Tulee A. Di, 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 di
Vähän jännitti, että menikö sinne oikein. Hui! Melkein tekeen tota... ekan päättöinin kuvioon ajatuksissa. Mikäs sitten? Toho, eli G. Tulee paskat housuun jännityksestä. F sharp. Skin hits against racial prejudice. Tupakko varmistan. Meni se tohon. Nyt mä oon ihan paniikissa. Parempi ottaa iisisti. Hyvä hampaaja. Toho, eli E. E niin kuin Emeli. D. Dy. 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 Pakko ymmärtää taas vähän ulkomuistista. D. Dy. Pitää kutinsa, nyt tulee vika nuotti. Takasi F sharpulla. Ja nyt. Se vihje lappu helvettiin. Okei, pakko nostaa se. Kissa söi sen muuta. Oh no, sehän tappaa se. Upeeta pikseliverta tossa. Ja toi nainen vaan tosi bängäs on tolle, että oh yeah, my hero! You are a killer! Vuoden kiitos, se pusi oli siinä. Ei se vaikee ollu, mutta helvetin pitkä. No mä tein mitään muuta. No ehkä ei.
Mihin mun sit pitää mennä? Ja se Mabula sanoo. Mabula. Map. Mikä toi alue on tuolla? Ja miksi toi on edelleen tommonen? Mistähän siihen ykköskerroksen tuoleva laatikkoon mennään? Varmaan joku semmonen ns. Salapaikka. Siellä ylhäällä se yksi huone vähän kummittelee, että. Että. Aha. Mitä helvettiä? All right. Sick. Tää on varmaan nyt se huone sitten se. Mitä siinä näkyy siinä kartassa, se semmonen vähän vielä kellertävä. Ai bleisaa. Toisen kautta ulos hengitys. No niin, aha, stove. Jumalauta, siinä on puusyö. All the king's horses and all the king's men. Oi vittu, tämmösiä puusyöjä ei pää kestänny yhtä. Miten tää toimii? Joo, just vittu, kaikki muuttuu taas siinä. Onks noin kaikki, että vierekkäiset taas muuttuu? Samaa tavalla kuin siinä tumbissa. Joo. Ja pitääkö sitten nyt saada ton ihmisen näköinen tommonen goblini vai sit toi vitun demoni? No nyt tulee goblinia vahvasti. Onks goblinin jälkeen aina ihminen? On. Ja goblinin jälkeen aina punainen. Eikö siis ihmisen jälkeen punainen? Ja goblinin jälkeen ihminen. So staff has an ego too. But somehow I get the impression he's not quite all there. Ding ding. Boom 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 boom. Tostahan tulee nyt ihmisotsa. No niin, toi emme keskellä, se tekee vaan toi reuna. Alrighty then. Tää jätkääkin nämä vitu mielenterveysrakoilleen, kun tommoista juttua tulee. Se meni ainakin lahjakkaasti vituiksi.
Hei! Megan Goblin. Tää vaan kriksutella tuolta kulmista välillä. Sama kuin se koffiin puiski, että sinänsä olet jäljellä. Vaikuttiko tää tohon keskelle? Ei, se on toi kulma. Okei. Mulla on taas räikkösjuoka hahmotusongelmia tämän pusion kanssa, että... Hyvä veikkaus. Mut entä jos fuck you vaan silti stuff? Ihme mun munaa. Oi vitty! Mä aina unohdan tän järjestyksenkin. Vihreän jälkeen tulee iho. Entä jos tekee vaikka näin? Tekee vaikka näin. Tekee vielä kerran sillä. We'll all be dead by the time you solve this. Sitten tekee näin. Enkä tiedä miksi tekis näin, mutta... Sitten voi tehdä vaikka näin. Sitten voi tehdä vaikka... Näin. Ja sitten vaikka näin. Ei lohduta. Siinä mä oon huono tämmösissä. Siinä mä oon niin huono. Ja varmaan sit kryptijutustakin huomas, että olen huono näissä. Nyt jääpä on ihan punainen. Mä tuli melkein komea kaksi naama. Miksi toi on vielä tuolta tolleen säätänä? Hei! Mä saan tonne alas ainakin punaisen naama. En mä tiedä lohduttaako se, mutta... Onpahan ainakin. Solve this.
vitsi, kun ton saisi jotenkin tosta nyt fiksusti. Näin se ei oo fiksusti hoidettu. We'll all be dead by the time you solve this. Ääs yhden päähän. Vitun basakkeli. We'll all be dead by the time you solve this. Oho, väärä nappi. Kohta. We'll all be dead by the time you solve this. Katsotaan, pitää kohta alkaa katsoa jotain ohjetta. Mä otan sen sillä, että mulle jää toi yks. Ai nyt ei tule sitä. Tässä on jotain vinkkejä, että kai randomin ei mitään tiettyä ratkaisu, mutta täällä on jotain tämmösiä, että jos mä päädyin johonkin tommosiin tietynlaisiin tilanteisiin, niin tuossa on sit vinkkejä, miten niistä selviää, mutta kun mä en oo päätynyt tommosiin tilanteisiin, niin niinku, to fix the center cell without affecting others. If you have a complete image but the wrong one. No ei oo tullu. If the opposite left and right cells in the middle row are mismatched. Mutta kun pääsis nyt siihen tilanteeseen, että on edes niin lähellä. We'll all be dead by the time you solve this. Sitten toi tuota alhaalta meni tolleen vituiksi. Mm.
Miten tästä edetään? Mites jos on yksi tälleen vaan? Miksi ei kukaan anna vinkkiä siihen? Mitä tässä nyt kannattaisi painaa? We'll all be dead by the time you solve this. Hei, sais mä koko kuvan? Mä sain koko kuvan. Se on väärä stoff, mutta tässä vihjeessä oli joku. If you have a complete image but the wrong one, click on each corner cell once, then each edge cell twice. Each corner image cell once. Each corner cell once. We'll all be dead by the time you solve this. Onko siinä väliä missä järjestyksessä? Then each edge cell twice. Yhtään siitä nyt. Häh? Click on each corner cell once, then each edge cell twice. Mä en sen tullu vittuakaan. Voisiko niitä pitänyt painaa silleen niinku... Tiedätkö, vuorotellen eka yksi ja sitten... Kun mä painoin kaksi kertaa aina yhtä peräkkäin. Niin olisiko se pitänyt painaa kaikkia silleen yksitellen tälleen kertaa ympyrä. Voi vittu! Miten me saadaan tosta nyt taas se kokonainen niin kuva? Voi vitun vittu. Mä sanon vaan, että voi vitun vittu. No näin. Jumalauta! Näissä stoff paska. Oh no, creepy. Totally fucking creepy. Stuffy stuff. Venyy vaan. Kauanko sä nyt venyt siinä? Venyy ja paukkuu, uusi staff purkumi. Helvetin hieno animaatio oli. Kyllä on parastettu tähän peliin vuonna 90 jotain. Mä en halua pianohuoneeseen. If you think my eyes are big, you can see my teeth. Alright, selvä homma. Pitu koko lapsi. Okay, ehkä mä menin sinne pianohuoneeseen, koska... Why the hell not? Dun dun, dun dun. Siinä on stove. Siinä on pianohuone. Siinä on ovet.
Mennä sinne ylös. Mihinkään mun nyt pitää mennä? Musta tuntuu, että kaikki huoneet aikaa jo vähän käyty jo läpi. Jack and the Beanstalk. Mab. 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 Noni, se oli se. Se Stoffin mesta. Eli, onko se sitten toi, mikä on tolleen vähän ei niin punainen. Vai onko siinä mitään väliä? En tiedä, katsotaan. Kuulostaa ihan just jotain Final Fantasyn kaupunkimusiikilta tai jotain muuta. Yhtä käppästä. Tai no ei nähdä ne Final Fantasy musiikilta nyt käppäsiä, mutta siis niinku... You get the point. Ei, miksi se kursori oli siellä? Voi helvetti sentään. Käänny nyt sitä ovea kohti. Noin. Onks täällä nyt yhtään mitään? Edelleenkä. Täällä on vaan tää peili, mutta kun ei sit... ...on mitään hyötyä. Jeb. Okei. Asia kunnossa. Kusia annossa. Ei täällä mitään oo. Miks sä nyt näytätte, että tää ei ois jotenkin punainen tää huone? Jääks jää peli, kun tää on nyt ihan typerää tää on. Minne mun pitää mennä nyt? Mennään todella jotenkin... ...hämmentävää nyt tämä meno. Mennäänpä tänne nyt sitten vasemmalle alas. Näin. Minä matkaan alaspäin. Helvetti. Ja sitä olisi joku, on vaan täällä joku helvetin salaseinä taas jossakin. Tää meni tossakin sen lattian läpi, niin... Salettiin on joku helvetin... ...paskamesta, mistä mennään vaan jotenkin. Tässä kuvakulmassa ei ollut niinku mitään. Tää vaan on tosa tolle. Kato taas. Sä ajattelet, että siellä yökerrassa tapahtuu jotain, mutta missä huoneessa? No mennään sitten sen Beanstalkin kautta. Ihan sama mulle. Päästään me tästäkin. Jack and the Beanstalk. Cock in the ass talk. Nonni. Tässä ei oo mitään.
ainakin siitä se tuntui silloin viimeksi. Mitäs täällä? Eiks tää oo se... Ai nytkö tänne voi mennä? Voi Jeesus! Tämähän on se ovi, joka tota... Ai vittu, mä revin tosta ton ihon hajalle. Ei saisi ikinä tehdä niin, nyt se joutuu everta. Siis tämähän oli se ovi, mistä noustaan, kun menee sinne uuniin, sinne keittiöön. Vai miten se... Vai onks tää se... Takkatui? Tää on se takkatui. Ovi. Ja nyt kun sinne meni sitä päin, niin sit tuli tämmönen saatana Satanic Alchemist Pentagram puusilla. Mitä se pitää tehdä? Tosta voi ottaa kiinni ja tosta voi ottaa kiinni. Kui juma, mitä animaatio. Okei. Okay. Alright. Which way should I go now? Ass way, vittu. This is some fucked up shit. Meniks tää ekaa läpi? Aika hyvin. Great move. Ekaa läpi. En haluais kehua itteeni, mutta on aika saatana hyvä. Okei, joku addict. Toys in the attic. Toys. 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 Toys in the attic. Näyttää aika paskalta. Consider this game on the house. This is trickier than it looks. Okei, mitä se voi painaa? Kaikkia näitä alhaalla, mitä tässä tapahtuu. This is trickier than it looks. Okei. Okay. This is trickier than it looks. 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 Mm-hmm. Okay. Yes. Eikä tässä putoa sit taakse. Jos putoa, niin mä ammun itteeni päähän. This is trickier than it looks. Mistä mä menin sinne? Okei, se on toi tuolla alhaalla, mistä lähdetään. Tästä oven vierestä. Okei.
Ehkä mä pystyn muistamaan sen. Yes. Ja se ei ole toi eka ikkuna. Eikä tokaka. Paska. Mikähän tässä on se idea? Vai onks tää vaan tämmöstä kokeilua? Onks tässä joku logiikka? Mä en sen koittaa selvittää semmoista ainakaan. Yes. Yes. Sitten kolmas. Nyt ok. Eka. Ei ollut. This is trickier than it looks. No kokeillaan sitten vaan kaikki. Yes. Sitten se oli. Oliko se tää kolmas? Oli. Kolmas. Mä laitan itse niin ylös. Kolmas. Aina kun toi selittää ton saman jutun taas. Meni henki kohta. Toka. No! Jumalauta, stop. Mä katkasin sen. Linukkenainen. Kohta olisi jo jäädä siihen. Okei. Okay. Katsotaan, jumittaa sitä. Uskaltaako tuota painaa? Ei! Ei! Ei, et mene siitä aikuista mihinkään. Älä mene. 3D-skerät on vaan. Nice. Howdy. Olihan. Spooky. Tippuispa itseltäkin leukaluut tolleen, kun on niin jumissa aina, että pääsis helpommalle. Olipa hieno animaat. Kyllä kelpaa. Tad hemmetti. Tad on vähän rad poika. Okei. Okay. Oh,
Nyt jätkä vomittaa. Sick. Vai onks jotain happoa, kun toi imeytyy ja sulaa siihen? Tää peli on hämmentävä. Miks nää kaikki 90-luvun FMV:t on tämmösiä tosi hämmentäviä käppiä? Niin. Sedäviä vähän lipilipiä. Siis vitsi toi puheen suhde tähän musiikkiin on niin hiljainen, ettei nyt voi jumalauta mitä grafiikkaa. Nyt on kova. Nyt on kova. Jumalauta kun oli kovaa kamaa. You saved me. You... It's all been changed now. Now... And forever. Okei. Upeeta. Ei oo muuta sanottavaa kuin upeeta. Vol 1. No niin. Grime Divine. Hieno game concept jäbä. Hienot lasit kyllä, ei voi muuta sanoa. Drop Landeros, missä sun oikea naama on. Matthew Costello, aika käppäinen skripti. Hienot viikset kyllä. Robert Stein, upea käsi sulle. Upea tukka David Lukman, ei saakeli. Siinä on kyllä niin... production-tyypin näköinen jätkä kuin voi olla. Hei, vähän hassuttelukuvaa. The Fat Man. Nyt on kova kuva. Onkohan täällä Fat Mania tai levyjä? Laitetaan se ylös. Mä haluan nähdä, onko täällä jätkä jotain country-kamaa vai mitä helvettiä se soittaa. The Fat Man. Debra Richmason. Onpas kohtalokkaan näköinen nainen. Stonton Studios. Tää on ainakin hyvä biisi. Tykkään tästä. Vähän psykoottinen hymy Diane Watsonille. Tän biisin ainakin voisin ottaa ihan mielelläni soittolistalle. Grand Divine. Ensi kerralla muistat laittaa semmosen skippausnapin siihen kulkemiseen. Siinä on kyllä räjähtäneen näköinen jätkä. Alan Aguilesias. Siinä on kyllä niin vitu kyberomin näköinen jätkä, ettei mitään tolkkua. Andy Anderson, onpa hieno nimi. Miksi mä kommentoin näitä edes? Boom Operator. Kuulostaa hauskalta. Makeup, Mike Prosser. Miehiä vaan makeupissa. Mukavaa. Siis. Normal. Vittu mikä sukunimi. Normal. Mä kehoin olla normal. Best Girl. 213-555-2538. Oletteko koittaneet soittaa sinne? Siinä oli myös joku toi Ghostbusters-läppä. En ehtinyt lukea sitä, kun keskityin siihen. Numero. Joanne Patrick. Niin Debra Rich Mason oli se bängää ja muija. Julia Tucker. Elvis. Dead Singer. Elvis. Kova. Tad voiceovers. Mitä? Viisi jätkää tehnyt Tad voiceovereita. Nice. Naurattaako se Dead Singer. Elvis. Ujuma tossa keskellä joku Napalm Deathin jäsentyyliin. Kun on vitu heavy jäbä. Mä
lauta, mikä koko Top Star Computer Services tietää, että on laadukasta. Amityville Hysterical Society. Groovy authoring system from Trilobite. 92 vuoden perinneissä. Vähän nopeasti menee pois. Mr. Boomer. Okay, Boomer. Vähän nopeasti menee noin jotkut tekstit pois tossa. Tehtiin oikein lukea, mutta ei se mitään. Semmonen peli. Back for more? No. En todellakaan ole back for more. Fuck off. Äkkiä helvetti. Vittu never. Tästähän on muuten semmonen jatko-osa, kun tän nimi on Seventh Guest. Niin semmonen peli on kuin The 11th Hour. Niin pitäisiköhän se pelata seuraavaksi läpi sitten, niin saatais koko saatanan konsepti kasaan. En tiedä, mutta pohditaan sitä jossain vaiheessa, mutta nyt pitää lopettaa, jumalauta. Nähdään ehkä sen jatko-osan parissa, tai sitten joku muu peli välissä ja sit se jatko-osa. En tiedä, mutta katsotaan. Näkemiin.